koira kalastaa. Vielä on mikrojikissä. Mikrojikissä kaveri tuossa kiinni. Kuhaahan se siellä. Kuhaako se siellä on? Kuhaako se siellä on? Noin se pammatti mikrojikkiä. Mikrojikkin paakati. On vittu paennu. Mulla on kyllä kevyt vapaa nyt. Ultralait vapaa, mutta... Onko tämä haaki? Kovasti on vientä. Tästä se tuntuu, vaan tällä kevyellä pavalla. Kato ottaa. On haaki. Se on sen verran just tuosta kiinni, että ei ole kokonaan suussa tuo systeemini. Ihan komia haakia just tuollaisella mikrovehkeelläni. Tuntuu aika raskalta. Elikkä siinä on viehemmillä tuli ihan näin pikkunen niinku furio mikrokoko. Sieltä. Aborree. Ja sit tähän tuo abborre takaisin. Olisikohan ahve? Kuhaa. Joo. Jaha. Tässä on nyt tilanne muuttunut semmoses, että tässä on kuhaa muuttanut vähän tuota olinpaikkaa. Ja kokonaan on suussa uhallani. Siellä on furio. Mikä on furio? What is the fish? It's the thunder. It's the kuha. Speedon otti tämä Chandler tuommoisen vihreä oranssi. Kuhaa. Nyt tullaan omaa tekemään perhoa. Omaa tekemään perhoa.
uimaan. Elikkä tämmössä. Omaa tekemään. Muuten sama systeemi, ihan niinku 4-way. Ihan niinku osto, kaapassa ostettu 4-way, mutta itse on tehnyt. Elikkä tämä hoppe. Hoppeessa tämmöstä tinsit, kun tämän jäljittely on ihan niinku pikkukallo. Ja se on tuos viehelukon yläpuolella on paino ja fluorokarbonista tapsi ja sen piässä tuo perho ja tuota se kuule uipi ihan niinku pikkukala kuule. Paino upponi. Perho liukkuu perässä. Sieltä on tulossa seuraava potilas. Piru se minun perho jäi pohjaan. Tuossa on niin karikko, niin vaihan nyt jikki. Jikkiin sitten ja tuota katsotaan. Kuhahan sieltä noussa. Kuhahan sieltä tuossa noussa. Se on ihan siellä tuossa. Tuo speedoni syvällä suussa. Tuossa sitä kuhaa tullut. Kyllä speedo tuntuu maistuman kohdalle. Melko laillahan on tuota hakanut joku. Tuosta on vähän reppely jo kyleessä. Se on heti kun tuo... Tässä tapahtui niin, että kun ilma lämpesi. Sehän piti pitkään kylmä. Veen lämpötila laski 4 astetta. Heti lämpesi. Virta on vähän tassaantunut. Se kuha siirtyi enemmän tuolta alueelta tähän nyt keskemmälle virto. Ja tuota, tää on tuossakin alueella on, mutta enemmän tuntuu tässä nyt olevan. Tässä mennään semmonen, heti tästä syvään, tässä on semmonen penkan reona, missä se pyörii se kuha. Ja näin nikkästi. Sinne vaan heittoo tuo asia. Ja virta vie pistää vähän sitä jikiä tuossa itekseen ja sieltä. Siellä on kissakin nyt ihmettelemässä tätä touhua. Mitä täällä tapahtuu? Sinertäpä furia. Siellä on säpinät. Synttärisäpiinet. Mulla on syntymäpäivä tänne. Eikä tämä näin raskas ole. Todella on. Onko tämä kiinni jossain pohjassa vai? Oli se kiinni jossain. Pohjassa kävi. Jossain tukisavalla. Niillähän se kuha on. Oh. Ei pahan kokoinen. Saattaa just mittakuha olla. Potilas Saarinen saapuu sieltä vastaanotolle 2. Jiki suussaan. Potilas Saarinen. Varmaankin herra kuhaa tässä taas kerran.
Tämä on jo paremman kokoinen. Onkohan haaki, kun vähän syöksy tuossa. Ei, kyllä se kuhaa saattaa olla. Kuhaa saattaa olla. Mun mielestä äsken lähti syöksymään tuossa. Ihan niinku haaki tekee, mutta katsotaan nyt. Kuhaa se oli. Nyt vaihtui väri tässä. Tässä on oranssin väri toiminut. Nyt kun tultiin ilta, niin täällä vaihtui väri. Väri, että nyt mennään sinisellä. Se on ihan hyvän kokoinen kuha. Elikkä sininen fish hunteri. Ja nyt on toiminut niinku oranssit värit, nihonto, spiido, kaikki tämmöiset. Ja nyt tuota Fish Hunter 2, niin sinivalaikon. Sininen ja vähän valaikkeen pohja. Että illan myötä, minä vähän arvelin, että se tuossa niinku illan myötä niin väri voi muuttua. Että tosiaan Fish Hunter 2, niin sinisävyinen, sinivalaikonen, nihontosta, oranssikelta, spiidosta, vihreä, oranssi. Kaikki tämmöiset sävyt on toiminut. Nihontosta, eikö spiidosta vihreä, kanssa tuommoinen pielinen ja pohjakeltainen. Kaikki tuommoiset niinku vihertävä ja kellertävä sävyt on nyt toiminut. Ja illalla nyt tämä sininen tai sitten vaihtoehtoisesti furia. Furiat on kanssa toiminut. Siinä on sunille ollut se jiki-arsenaali nyt, mille on, mihinkä on kuhaa ottanut. Ei muuta kuin lopetellaan tämä jakso näihin kauniisiin luontomaisemiin ja tunnelmiin täältä joen varresta. Ja tuota, jikaasta on tullut kovasti pikkuhiljaa. Tässä laittaa sitten, ruppee jossain vaiheessa tulemaan hauen kalastustakin ja jikaasta ja sekaisin. Ja sitten kunhan tuossa päästään tuonne Vianankoskelle, sillä on tällä hetkellä vielä tuluvia. Sen verran kovat tuluvat on siellä, että ei pääse oikein sinne pelipaikalle, niin Vianankoskelta tullut on sitten perhohommia heti kun on mahdollista. Mutta jikaksella jatkellaan tässä ja koetetaan jahata tieltä sitä köllykkä, mahdollista köllykkäkuhoa, että tuossa on semmoisia merkkejä ollut ja kaikulu on semmoisia merkkejä, että siinä on möllykkätäkki, mutta se ei ole vielä, ei ole vielä niinku nasahtanut. Mutta tuota, ei mitään. Näillä mennään eteenpäin ja palataan seuraavassa jaksossa asiaan. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. OneYear.fi Spintube Mikado